No niin, terve vuon ja hyvää itsenäisyyspäivää. Tervetuloa taas seuraamaan metsämäni jo perinteeksi muodostunutta itsenäisyyspäivän marssia. Tänä päivänä itsenäisyyttä juhlitaankin aika, sanotaan maailmaa aikamoisessa melskessä, aikamoisessa murroksessa. Ukrainan sota jatkuu ja vaikuttaa saavan koko ajan uusia kierroksia. Ne ruvetaan nyt molemmat osapuolet nostaa panoksia. Näyttää tosi pahalta tuo homma. Toivottavasti tuohon nyt saadaan järki, ennekä tosiaankin ruvetaan sitten niitä ydinaseita kappuuttelemaan. Sota vaikuttaa meihin kaikkiin energian hinnan kautta. Eikä se nyt sota niin kaukana tuossa ole. Tuhantisen kilometriä melkein saman verran kuin täältä Lappiin, niin on jo sota. Kyllähän niin kuin pitäisi päättäjiin nyt, joilla nyt jonkunlaista kykyä on tehdä tuolla, jotta rauhan neuvotteluja, niin varmaan niitä kulisseissa tehdäänkin ja haetaan ratkaisuja. Mutta pahalta näyttää Ukrainan kannalta tilanne siinä mielessä, että jokuhan siinä hävii, sodassa aina joku häviää enemmän tai vähemmän. Oikeastaan voisi sanoa, että molemmat kyllä häviää. Voittajakki häviää, koska siellä on uhrattu valtavasti ihmishenkiä tuossa sodassa. Mutta vahvempi sodan osapuoli on niin sanotusti voittavana. Ja sitten se heikompi puoli, niin sopi sitten kärsiä ne seuraukset. Ja sanotaan ne vielä alueen luovutukset ja menetykset. Mutta toivottavasti tuolle sodalle saadaan jossain vaiheessa päätöspiste ja jonkunlainen rauha siellä aikaan. Varmaan oikeastaan sanotaan kolmas maailmansota, johonkin mielestä se on jopa alakanut. Koska on sitten hybridin vaikuttamista aika paljon ja kiusantekko. Toivottavasti nyt ei sillä tavalla jäisi vaan siihen sitten se. Ja saataisiin tilanne rauhoittumaan. Mutta kyllähän molemmilla, sanotaan Lähi-idän tilanne kanssa, niin kyllähän se on aika vakava juttu. Ja jollain tavalla se vaikuttaa meihin teillä kaikki, myös teillä Suomessa, vaikka teilläkin rauhan aikaa eletään. Ja ollaan nyt Natossa. Nato tuo hyviä puolia, mutta myös huonoja siinä mielessä, että jotkut osapuolet voisi katsoa sitten, että meistä on isompi uhka heille, kun ollaan tuommoisessa liittokunnassa. Natoa ei ole vielä testattu koskaan. Mutta toivottavasti niin ei käy, mutta voi olla tsekkipäivä nähdä, että Naton yhtenäisyyttä ja liittokuntoa testataan. Mitä tapahtuisi johonkin Nato-maahan hyökättään? Toivottavasti ei. Muuten tässä on niin kuin tätä kuvaa tässä, niin näyttää kohtuisi jopa syksyseltä tämä seutta. Ei ole niin. Tämä talvi on ei ole niin pitkällä kuin sanotaan vuosi sitten tähän aikaan. Mikä tietysti itselle, koska minä en sitä visvasta hirveästi veliden, niin se on nyt niin väliksi on. Sataskin tämmöistä olisikin. Se lyhentää talavea. Etenkin täällä syrjäseuvussa. Kaupunkilaiset ei sillä tuolla sitä talvesta ihan mahdottomasti tiedä, mutta
se tiellänsi istössä talvi täydellä voimalla meille polossi. Karvarehka suorana saap olla. Mutta tässä nyt tuli tämä vähän näin alakkuun pikkusen tämmöistä vakavampokin asioa. Vakavaa maailman tilannetta. Mutta pakkaa toivomus olisi, että varmasti kaikki toivoo, että jonkunlainen rauhoittiminen tuolla maailmalla niin saataisiin. Mutta onko tämä nyt sitten se uusi normaali? Uusi maailmanjärjestys, jota siellä havitellaan. Eli tietyllä tavalla se 10 vuosia rauhan aika, joka kesti Euroopassa, niin no toki oli siellä Balkanilla oli ne sodat ja nämä, mutta noin laaja suursota on niin. Suomen puolustusvoimista on sanottu, että Suomen puolustusvoimat on kyllä hyvässä kunnossa ja on valmistautunut kyllä. Niin kuin sanotaan, jos verrataan muihin sanotaan puolustusvoimiin, vaikkapa Ruotsiin ja muihin, niin se ei sanotaan, kyllä Suomen puolustusvoimat on hyvällä varautunut näihin sillä tavalla ehkä paremmin kuin aika monet Euroopassa. Siinä mielessä huolettomin mielin suohan täällä olla. Kohtuu huolettomin mieli. Toki emoilin motiin, minkälaisia sieltä ruppaa sitten tulemaan. Ja siellä on järretä asseistusta. Mutta mä näyttämään vähän vakavaksi tässä juttu, mutta ei tässä nyt siinä kuin hirveästi mikään nyt nauratakaan aina erikseen, mutta ei kai siinä. Eikö sinne itsenäisyyspäiviä ja jouluodotusta ja uutta vuotta ja ruvetaanpa katsomaan, minkälainen on metsämmenin itsenäisyyspäivän paraati tänä vuonna. Tänä myllerrysten vuoden. Paraatin perinteisesti aloittaa suomalaisvalmisteinen metsämaa. Kyseessä on käytöstä poistuva tyyppi, josta ei näköjään päästä eroon sitten ei millään. Sähköajoneuvojen lisääntyminen näkyy myös tämänkertaisessa itsenäisyyspäivän marssissa. Ensimmäisenä tulee yksittäisen taistelijan käyttöön soveltuva Indokiinassa valmistettu sähköpotkulauta. Lauta menee todella pienen tilan kokoon, jolla on yksittäisen taistelijan nopea siirtyä taistelukentälle. Seuraavana vuorossa Indokiinassa valmistettu sähkökäyttöinen polkupyörä. Isompi pyöräisenä ja maastokykyisenä se sopii myös huonommassa maastossa taistelijan liikkumaan välineeksi. Liikuntaesteisiä ja muita erityisryhmiä ei myöskään syrjitä taistelukentällä. Heidän käyttöönsä soveltuu kotimaassa valmistettu rollaattori, jolla taistelija kulkee kätevästi taistelukentällä. Etupuolella olevan kuljetuslaatikkoon voi myös sidottaa taistelukärki. Nopeampaa useamman henkilön liikkumista taisteluvarusteinen edesauttaa Tšekkoslovakiassa valmistettu Skoda Fabia henkilöauto.
Auto on farmarimallin ja soveltuu nopeaan liikkumiseen. Polttomoottorikäyttöistä kaksipyöräistä ajoneuvoa edustaa Solihver SM83, suomalaisvalmisteinen mopeedi. Liikuntarajoitteisia helpottaa myös sähkökäyttöinen nelipyöräinen sähkömopeidi. Huonoon maastoon tällä ei kuitenkaan ole asia, vaan siihen tarvitaan erilaisia ajoneuvoja. Hyvällä alustalla sillä on kuitenkin helppo liikkua. Kärki voidaan sijoittaa joko koriin tai kuskin karvahatu alla. Edelleen nopeaa, mutta myös edustavaa henkilökuljetusta tarjoaa Mercedes-Benz 200D, saksalaisvalmisteinen henkilöauto. Camouflage erikoisvärityksellä. Järeämmän kaluston ensimmäinen edustaja on englantilaisvalmisteinen Massey Ferguson 365 traktori. Traktorissa on perässä tien tasaukseen ja raivaukseen soveltuva työkalu. Seuraavana niin ikään englantilaisvalmisteinen David Brown 1290 traktori. Traktori soveltuu kuljetuksiin perävaunulla ynnä muihin nostolaitteen soveltuviin töihin. Todella järeää raivausajoneuvoa edustaa Ponsse HS 16 Ergo, suomalaisvalmisteinen harvesteri, jolla pystytään raivaamaan ampuma- sekä ajoväyliä.
Seuraavana vuorossa kuljetus- ja nostotöihin soveltuva Valtra 8050 kotimainen traktori, jossa on myös suomalaisvalmisteinen Kesla metsäkärry kuormaimella. Raskaita maansiirto- ja nostotöitä varten seuraavana vuorossa Lännen UM8CC, kotimainen suomalaisvalmisteinen kaivurikuorma, valmistettuna siis etukuormaimella sekä kaivulaitteella. Etukuormaimen voidaan vaihtaa myös trukkipiikin sekä taakse erilaisia kautta. Taistelukentällä vaarallisimpia ovat nykyään punkit. Ruotsalaisvalmisteisella Husqvarna ruohonleikkurilla taistelukentän ruoho voidaan pitää lyhyenä, joka ehkäisee punkkien esiintymistä, jolloin niitä ei mene taistelijan pyllyn reikään. Nykyaikainen taistelukenttä olisi mitään ilman droneja. Tässä Indokiinassa valmistettu DJI-drone tekee ylilennon. Droneet ovat olleet esimerkiksi Ukrainan sodassa ratkaisevassa roolissa. Tiedustelun ja jopa granaatin pudottelun merkeissä. Tässä drone esittelee kohta liikehtimiskykyä. Paratin päättää tällä kertaa viihdytysjoukkue. Viihdyttäminen on tärkeää taistelijoiden moraalin kohottamiseksi. Talvella Talikalla markkinoilla ja kesällä Tampereella. Talvella Talikalla markkinoilla ja kesällä Tampereella. Heilani soitteli jatkan polkka elämäni kanteleella. Heilasi soitteli jätkän polkka elämäni kantereella. Tampere Talikalla markkinoilla ja kesällä Tampere Talikalla markkinoilla. Ja tällainen oli siis
Metsämanin itsenäisyyspäivän marssi tänä vuonna 2024. Monenlaista kalustoa oli esillä, myös semmoista ennennäkemätöntäkin. Ennennäkemätöntäkin kalusta. Mutta eipä sinne pitemmittä puhetta, niin oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Muistakee se, että nyt kello 5 aikaan alkaa Yle Teemalla Tuntematon sotilas lukumaraton, eli Tuntematon sotilas kirja luetaan alusta loppuun suorana lähetyksenä. Lukemisen aloittaa 5 aikaan tänään, niin kello 17, niin presidentti Sauli Niinistö. Mutta kiitoksia ja maamme laulun sanoin hyvää itsenäisyyspäivää ja hyvää joulunodotusta. Ja hyvää uutta vuottakin, sieltä se tullut se uusi vuosi. Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaata pohjoinen. Maa kallis isien.